sisään. Oikein samaa loukkaan sinne tuonne TV-ryhmään. Porukkoja on pelaikaa hiljaa. Vielä kerran Raikuvat aplodit tämän päivän nopeimmalle kuljettajapari. Hienoa, kiitos, että olette hieno yleisö. Hyvä, loistavaa! Eli vähän koko suhdannetta kaverilla, ympäri, että ei varmaan ihan tämmöistä koko hakemaan tällä kertaa. Näin nimittäin meille tulee sitten numerolla yksi lähtenyt. Mies 0 kannassa luvua Anssi Tammi kannassa Orvoota, polo 240. Morjesta Jasmo. Ja onnea siitä, mitä joka viikko sitten tapahtui. No uusi Ahti on lähtenyt käyntiin. Näillä pisteillä vielä lähdetään tämän vuoden polona tarvita, ennen kuin saadaan niin kuin vauhtipaketti. Kyllä joo, tämä on vielä minun taas viiva. No, ajatko sä tänään maailma mitään muuta päättää? Ei siellä vielä, sanotaan. Okei, ei muuta kuin hyvää jatkoa vuodelle. Kiitoksia tästä, onneksi olkoon. Jaska Nuorella, rauhallinen kuljettaja muuten, ainakin ajoneuvoasentaja Tampereen palvelutasta. On kypärä päästä, niin lujona menee. Nuorella 5, Joonas Kolemainen. Ja Taru Koskinen. Ja meillä on myöskin sitten luokkavoittoisni. Joo, kiitos. Heinola Ruoa kiittää siitä, että olette olleet tänään meitä vieraana. Toivottavasti teillä on ollut hyvä päivä. Ja kun lähdette täältä, niin oikein hyvää kotimatkaa ja tervetuloa toistekin. Aloitamme luokasta yksi siinä viidenneksi on ajanut Petri Salminen Riihimäen Urho-autolle, Anssi Jantunen Riihimäen Urho-autolle, Toyota Star Kaika 41.9.3.
alle 2200 kuutiosenttimetriä. Kuudenneksi Petrikien voi Joimattila Urlauta, Jarno Mannert Joimattila Urlauta. Odesko tänne katsoa tässä merkittävä yhdessä eri ryhmässä. Kiitos kokeilijoille. Pääsette nopeammin tämmöiseen kotiin. Kuu, viidenneksi Janne Korhonen, Mikkelin urheiluautoja, Tomi Ikonen, Ilsian urheiluautoja, Tom Pelastinen ja Jesi 16 V. Aika 4.10.5. Neljäntenä Jussi Saarinen, Läppäivän urheiluautoa, Kimmo Mäkinen, Läppäivän urheiluautoa, Topelastra, Kielsi 16 V, aika 41.00.9. Kolmantena Mikko Korkasso, Nokian urheiluautoa, Jesse Salami, Honka ja Moottorikerrokaupan urheiluautoa, Podesco RS 2000, aika 40.53.3. Toisena Jarno Granholm, Poppa Kimio, Pekka Jouhianen, Minkä urheiluautoja, Poppe Astra, aika 40.12.2. Ykkösenä Juha Rykkönen, Suonenjoen urheiluautoa läpi, Joni Kovanen, Pieksämen urheiluautoja, Tope Astra, EPS-kiskuista.
Luokka 4, Luokka 4, kakkoseksi Pekka Ripatti Hirvensalmen autourheilijat ja Neukkanen Hirvensalmen autourheilijat. Tuota korvattua 600 GT, aika 4513, 6.8. Ja ykkösenä Ilmo Larjo, Hyvinkään urho-auto ja Rauni Murskan Lampin urho-auto. Näin, muuta kuin pyttyä kohti yläkertaa. Hip, hip, huidaa! Kiitoksia. Junurheiluautaa, Juha Pekka Reissu, Reissu Junurheiluautaa, Fiat 131 Reissinen. Aika 4.6.12. Ja ykkösenä Ari Sasperi, Autoliitto Mikka Koski, Pekka Leppälä, Hankasalan urho-autoa, Toyota Corolla 1600 GT, aikana 1523. Ja sitten hip hip ja hurra! Mennään luokkaan 6, eli yli 2200 kuviosenttimetriä. Ja siinä viidenneksi tuo Paavilainen alaterakaraliin. Mikä asia Rimakonen urho-laukulla? Vienään kouluun aikaa 44, kitille kouluun 8. Neljäntänä meni Kämpikät Tumaan urho-laukulla. Sami Lappanen Tumaan urho-laukulla. Vienään kouluun aikaa 44. Toisena Kari Kytölä, Oriveden seudun urheiluautolle, Markku Laakso, Lahmin urheiluautolle, VMB MK on aika 43.11.6. Ykkösenä Lasse Hirjeri, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoa, Tero Mäntykoski, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoa, VMM 3 aika, 4.30.2.
Lindrosi Joonas pienenä poikana sanoi Minnassa, että ei pyhää ilman pyttyä, niin hirviäri pitäisi kokata, että ei lauantai ilman pyttyä. Viikko sitten palkittiin mestareiden kaalassa. No niin, ei muuta kuin hojo, hojo. Onneksi olkoon.